Moikka! Lauantai, 8. kesäkuuta, iltapäivä. 19 astetta lämmintä. Tuulee jonkun verran, ettei tää niinku silleen enää kovin lämmin ole. Tai ainakaan verrattuna siihen, mitä tässä oli vielä muutama päivä sitten. Ajattelin, että käydään nyt taas kurkkaamassa tuolla navetassa. Se on taas vähän edistynyt. Ja täällä isäntä onkin touhussa, kuuluu metakka. Ja rälläkän kärty. Hyvin on kiinni. No kun se on kertaalleen mennyt poikki, niin se on sitten laitettu kyllä silleen, että se ei sieltä lähde. Joo. Niin sulla oli siihen nyt laitettuna lattarauta. Sitähän ei silloin, se oli se tolppa vaan valettu silloin tuohon lattiaan alun alkaen. Mut nyt siellä on tuollainen levypalo. Varmaankin. Ja siitä nyt muutama tolppa on jo poikki. Noin on vielä noin pari. Joo, niin sulla tarvitsisi olla vähän pitempi jatkojohto. Nyt täällä on tää lattia märkänä, kun täältä vassulasta on jo tämä katto pesty. Ja vähän noita seinien yläosiakin. No on ne nyt nää. Ja niin nekin sä oot. Nähän vielä sitten pöllyyntyy, kun tää lattia pesee. Niin, kun lattia. Tää lattia, ekan tästä tarvitsee tää suurin moska kolata pois. Siinä on niin paljon tuollaista, mikä lähtee ihan kuvaa kolalla vetää. Vähän näkyy, että asut on jyrskyttänyt reikä. Mutta aika hyvä. Onhan nämä kyllä kertaalleen vaihdettu nämä levyt tähän, että nämä ei ole alkuperäiset. Nyt me ollaan kertaalleen vaihdettu. Mutta tuolla puolella niin siellä on kyllä alkuperäiset, mutta on jouduttu kyllä myös paikkailemaan, kun ne laittamaan sinne paikkaa, kun ne vasut on. No tuolta näkyy, että miten ne on saanut jyrskytettyä, että siellä on lauta tuossa näkyvissä. Tuollainen. Pikkuhiljaa, kun siitä aina välillä joku käy jyrskäsemässä, niin kyllä se vaan puhki menee. Vaikka se. Onko toi 12 millistä? Vai kuinka paksua toi oli toi paneri? 6 on tämä. Se, mutta se on sitten. Varmaan 8 tai 10. Niin, 8 tai 10. Joo. Niin sä eilenä täältä tämän, kun mä en ollut kotona, niin... Tämä passula. Sait jo aluille ja... Täältä sä oot saanut sitten eilenä ne parenerottajat pesit. Ja tosta on purettu jo vesijohto, eli mikä meni näille kupeille, niin tästä tämä. Tuolla on enää
putkien pää on laitettu tukkoon. Tulppa. Tuossa näkyy katon raja. Pesty ja ei pesty. Tää ei nyt lähekkää sitten niin hyväksi, mitä toi laajennuks, kun tämähän onkin jo vanhempaa. Tää oli silloin 96 tehty. Toi oli vasta silloin 2003. Tää ei. Ei välttämättä. No Arttukin tulee tarkastamaan, niin. Hyvä se on tullut tarkastamaan. Joo, niin tänään me saatiin sitten nämä parsimatot pestyä täältä. Sen verran edisty tänään. Parsimatot on nyt kasattu tänne. Ja kun onkin jo... On ne täällä, joo. On. Ne on nyt niin kuin lajiteltu vähän. Että montakohan näitä on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mattoa on sellaista. 9 mattoa on sellaista, mitkä oli maks 2 vuotta käytössä. Osa noista ei ollut kuin 1 vuoden. Mutta näissähän on sitten se, että kun meillä on ne uuparrenerottajat, niin näihin on tarvinnut tehdä nämä tällaiset lovet sitten, että ne ei niinku oo kokonaisia, että kun ne on jouduttu loveamaan. Niin noin nyt on ne kaikista parhaimmat matot. Tosiaan 1 tai 2 vuotta maksimissaan ollut käytössä. Sitten nämä loput matot on vähän huonompia. Ja sitten täällä on nämä matot, mitkä on niin kuin jo ihan niin kuin, tosi huonot. Mitä sellaista? Tuossa on tosiaan nyt noin parrenerottajat, kun ne on pesty ja kaikki muukin tämä tavara, mitä täällä nyt on, niin on nyt tänne laajennuksen puolelle sitten varastoituna tuon muovin alla. Tuossa on noin rättiputket. Niistä rättiputkista joku kyseli, että mitä ne nyt sit oikein on, niin nehän on niinku kangasta, mitkä on niinku ommeltu tohon putken muotoon, ja tosiaan sitten niistä se raitisilma tonne navettaa tuli niinku, ja ton pömpelin takana on se reikä sitten, mistä se. Elikkä tosta näkee. Tuolta se. Tuolta. Sitten se tuloilma tuli tänne navettaan. Ja se on talvella, se on kyllä hyvä systeemi. Avanttia ei olla vielä myyty. Avantti on myymättä. Robotti on myymättä.
näihin ämpäreihin on sitten kasattu tätä. Tuolla näyttää olevan noita vesijohtoputken osia. Kaikkea. Ne on tosiaan nyt tähän vaan varastoituna tällä hetkellä. Että nyt päästään sitten tämä puoli täältä pesemään. Ei näköjään Artun korvia käy toi metakka, että ei sitä yhtään noita haittaa. Joo. Ei tunnu vieläkään lähteä. Ja vieläkään mihinkään suuntaan. Kyllä on lujasti. Ei mihinkään. Nytkö tarvitsee jo leko? Ne oli kyllä kunnolla korjattu. Ei kerta kaikkiaan. On lujassa. Lujassa on. No nyt alkaa. Olipas se nyt hyvin korjattu. Jäi. Kuinka sä tämän sait, kun tämähän oli kans niin?
No se nousi siitä kyllä sitten ylös se. Niin jäi sitten vaan toi pitkin. Niin, se siinä oli niin. Se täytyy laittaa paikki. Joo. Tyy tuot lasettaa nyt noin. Ei ne nyt jää noin sitten tuohon. Törrölle. Niin. Onko nää nyt sitten? Tuollakin on. Ollut sisällä putki. On. Näkyy selvästi, että siellä on putki ollut sisällä. Niin näkyy. Mutta kun minä en muista, että mä olisin sen laittanut. Kyllähän sä jouduit nyt tässä korjaamaan tuota. Ja se toikin oli. Joo, kyllä mä muistan niin, että sä korjasit. Ja tuolta toi. Niin. Ja kun minä en muista yhtä, mä muistan vaan ton noi ja sitten ton. Joo, mutta ne tartti tässä jo joku aika aikaisemmin. Onkohan siitä pari vuotta jo? No ei ole pari vuotta sitten. No mut pari vuotta niitä aikaisemmin. Tänne ei ollut vielä kiinni, mutta ei ollut avaimia silloin sinne käyntiin. Joo. Joku voi ihmetä, että mikä se on. Tai miksi se on. Tuosta oltiin jo pois sen, kun tuon talpan takana oli jo. Tuossa oli. Mutta kun mullipahan meni ja tosti pääse sinne. Niin, ei niille vaikka on reikä, mihin ei mahu, mutta kun se sieltä yläkautta sitten. Niin kun tää tolppa oli tässä näin. Sitten kun se laittoi jalkansa tänne näin, sit se saa justiin päästä täältä ylitte. Mm. Se mahtui se kaula tonne, mutta sit se ei saanut päätänsä pois sieltä, kun se ei. Sanon nostaa niin ylös. Niin, kun se sitten tippui jalka tohon tosta noin. Sitten se ei enää yrittänyt nostamaan päätänsä pois. Sitten siinä oli taistelu. Että se niin ja nyt kun laittoi ton kapulan tuohon, niin sitten oli niin kapea rakonen, että se ei mennytpä enää sinne. Tai kaula sinne rakoseen. Kyllä ne on sellaisia, että kyllä ne keksii kaikki paikat. Joka paikka on jänkeä. Joo. Me jätetään tää tänne nyt rälläköön. Maitotankkia ei ole vielä meijari hakenut ja sitten tänne on kans tätä rojua varastoitunut. Tää jää nyt sitten viimeiseksi, että toikin tarvitsee sitten kaikki sen jälkeen, kun meijari on tuon maitotankin hakenut, niin kaikki tyhjentää ja sitten pääsee sen tolleen samalla lailla painepesurilla pesemään. Mutta joo, tässä nyt oli ihan taas viimeisimmät kuulumiset tästä navetan siivouksesta. Jatketaan. Moikka!